Voin suositella tehopusakaa kaikille, jotka tarvitsevat tämmöisiä energiasäästöratkaisuja. Minun nimi on Eino Lovikka. Olemme täällä Kaavenkivi Oyn Kirkkonen tehtaalla. Täällä valmistetaan hautakiviä. Olemme tehneet kaikkiansa yhteensä noin 70 000 hautakiviä. Haluttiin pienentää hiilijalanjälkeä ja otin yhteyttä tehoposakolle. Heiltä tuli selkeät tarjoukset ja kaikin puolin toiminta on toiminut niin kuin moitteettomasti. 5 vuotta sitten vaihdettiin kompressorit jokaiseen tehtaaseen ja tänne Kaavin tehtaalle 2 tehtaalle on asennettu ilmavesilämpöpumput. Ja tässä Kirkkoritehtaalla esimerkiksi on öljyn kulutus tippunut vuodessa noin 16 000 litraa vuodessa. No, viimeisempänä investointina on tämä aurinkopaneelisysteemi tähän tehtaan katolle ja siinä piikkiteho on 120 kilowattia. Meillä tämä tehdas pyörii 2 vuorossa ja ajatuksena on, että se aika lailla tarkasti tuottaisi kesäaikaan sitten sen sähkön, mitä täällä kulutetaan. Katolla oli tehoposakon asennusporukka, joka toimi erittäin hyvin ja työn jälki oli siistiä. Yhteistyö tehoposakon kanssa on sujunut oikein mukavasti, että on ollut selkeät tarjoukset ja heidän kanssaan on ollut hyvin mutkatonta toimia ja kaikki on toiminut sovitulla tavalla.